turvahaskat kourassa, turvakypärä päässä. Tämä työmies on ihan oikea työmies, eikä mikään poliittinen demari, persu, joka mainostaa olevansa työmies ja vetää tupakkaa kuin koristeeni. Tämä mies ei ole eläessään vetänyt tupakkaa, eikä ole suvainnut tupakan savua ympäristössä. Olen kuin Tex Willer, minulla on sätkä huulessa ja koukkuismeikkeliä. Olen käytettävissä Pirkanmaan talousalueella, Tampereen talousalueella, Pirkkalanokio, Lempäälä, Ylöjärvi, Kangasala, Akaa, eli historiallinen Viiala, Toijala. Kaikki kaatuu, mikä on kaadettavaksi tarkoitettu ja käteisellä maksettu. Käytän isompien puiden kaadossa ilmatyötä, kautta Stalker kaadon suuntaavaa tai Kaskolan hinta, tapauskohtelu isommissa puissa yksinkertaisemmat pihapuiden kaadot tuntityönä ja ilmoitu tonnivaksi. Näin keväällä erityisesti omenapuiden karsinnat, leikkaukset onnistuvat. Ei muuta kuin vaikeuttava kiitoksia, katse valkoiseen tulevaisuuteen, valoisen aika lisääntyy räjähtävästi kohti juhannusta. Ja Suomen innoitettu pesintäjauho lopettelemme pihapuiden kaadot tuossa toukokuun ensimmäisen viikon aikana viimeistä, että takaamme innoille pesintäjauho. Lähdemme jälleen juhannuksesta eteen. Se on moro!